lisätietojen perusteella verenvuoto kyseessä. Sieltä toinen yksikkö pyysi lääkinnällistä apua. Harmaan kalpea mies, omaiset ollut huolissaan. Lähettiin sitten kiireelliselle tehtävälle jalkapallokentälle. Jonkinnäköinen isku on kyseessä. Moi, mä oon Marko. Mä oon Aleksi ja tervetuloa seuraamaan Kokkolaa vuoroa. Mä kato Allun reput. Katoinko sä tuon happilaukunkin? Katon. Jees, hyvä, että saa nauhalle, kun Marko tekee kerrankin jotain. Kerrankin tekee töitä. Joo, tässä oli matala profiilin renkaat, vaikka ei pitäisi olla, mutta katsotaan, löydetäänkö me syy sille. 4 oli takana. Tässä oli 2. Joo, se on aika vähän. Pitää ajaa sen verran kovaa, että se keskipakoisvoima heittää sen ilman ulkoreunalle. Saatiin tuohon aika lähelle tehtävää. Lisätietojen perusteella, että siellä on jonkunnäköinen verenvuoto kyseessä. Siellä on vähän epäselvää, että on mistä päästä vuotaa. Kiireellinen tehtävä, niin lähdetään sinne hälytysajua sitten. Huomenta. Huomenta. Tunnustelen vähän sitä rannesykettä ensimmäisenä. Mitäs täällä on tapahtunut? Siinä kesken auton aamutarkistuksen niin lähdettiin sitten kiireelliselle tehtävälle tuohon aika lähelle ja siellä oli epäilys verenvuodosta suolistossa ja siellä oli taustalla matalaa hemoglobiinia ja potilas oli kalpiahko ja matalapaineinen. Pääs pikkusen tunnustelen sitä mahaa. Vatsa pehmeä myötäävä. Ei palpaatioarkuutta. Aika heikko radiaalitasan. Onko kipuja missä? Teillä on pikkasen syke koholla ja matalat verenpaineet. Se voi olla kehon merkki siitä, että ne yrittää kompensoida jotain. Minä olisin sitä mieltä, että käydään päivystyksessä tarkistuksessa, koska me ei voida sitä vuotua tässä tutkia sen enempää. Miltä kuulostaa? Kerrohan, jos vointi menee heikommaksi. Joo, urhoollisuusmitalleja meillä ei jaeta. Ja kerran nyt tämmöstä taipumusta vähän on, että hemoglobiinit laskee, niin sovitaanko ensi kerralla, kun vaimo ehdottaa ambulanssia, niin suostutaan siihen heti. Sitten vielä kun muistetaan se asia sitten ensi kerralla, niin kaikki on hyvin. Mä annan kirurgiselle puolelle kuitenkin, kun peruselintoimintokin heittelee tuossa noin. Minkälainen vointi on? Se vähän niinku jäitä polttelis. Se oli semmonen sanonta, että en tiedä mitä tuolla haettiin takaa. Se on ikivanha sanonta. Aa, no sen takia mä en tiedä. Se on, kun jäitä ei oikein pysty polttaan, niin se on varmaa, että se ei häävi oo silloin. Mä sanoisin, että samaa koodia. Mutta ei varmaan tarvii ihan niin kovaa ajaa. Ei, pehmeä kyyti kelepaisi kyllä meille, eikö niin? Kohteessa tavattiin harmaan kalpea mies, ilmeisesti pyörtyynyt siinä ja omaiset ollut huolissaan potilaan voinnista ja potilaan yleistila ja vointi viittasi siihen, että ja oireet, että saattaisi olla hemoglobiinit matalalla, verenpaineet vähän matalahkot ja sykkeet korkeahkot, mikä nyt kuuluu tähän tilanteeseen. Potilaan vointi tällä hetkellä hyvää, jos peruselintoiminnot vakaantunut sopivasti. Meidän antamaan raportin, jos Marko viitti laittaa verenpainemittariseen. Kiitos. Kuuluu puoliksi toimeenkuvaankin. Mentiin kohteeseen, niin makasi sitä sängyssä kalpeana, radiaalis heikko, mutta kuitenkin tuntui sieltä. Vatsan palpaatiossa ei järjestyksiä pehmeää myötävää suolijäänet kuuluu, mutta vaimeahkot kuitenkin. Noin, nyt on mies sopivasti piuhoissa kiinni, ettei heti lähde karkuun. Niin tuotantoyhtiö varmaan maksaa lounaa. Maksaako meille kaikille? Kyllä kuvaajille on tarjottu yleensä lounassa. Joo, ai se meni näin. Aika jännä. Hei. Moi. Mä katsoin vielä sen sun jaksolta toissa päivänä. Sä vielä sinä arvuttelit, että mihinkään tästä menisi töihin. Tulit vaan tänne. Tänne minä päätin. Mihin se teerijärveläinen muualle kuin tänne, kun Teerijärvellä on oma. Jees, nähdään. No joo, nyt on auto tarkistettu sitten loppuun ja täydennykset tehty edeltä tehtävältä. Ja tässä alkaa miettiä lounasta, että mitä syödään. Toinen auto kysyy, että lähdetäänkö yhdessä lounaalle, mutta saa nähdä, tuo Marko on vähän pihin kaltainen, että se mieluummin syö jotain sairaalan ruokaa. Katsotaan. Se on aina sairaalan, jos syö syömässä. Markohan voisi tehdä meille kaikille sitten. Marko? Jos on niin pihin mies, ettei... Saan kaikki hernekeittoa. Sieltä toinen yksikkö pyysi vähän lääkinnällistä apua ja käydään auttamassa vähän voimakkaampien kipulääkkeiden kanssa toista yksikköä. Mennään sitten syömään. Hei hei. Tehdään niin, että ensin mä laitan ton pistokseen, otetaan vielä hetki ja sitten mitataan verenpaine tuulelleen. Onko väliä mihin pistetään? Joo. Katoin vaan noita pistospaikkoja vähän tuossa noin. Se on kuin VGI-tä, mutta kun on niin... Ai saa VGI-tä. Joo, tykkään siitä. Istukaa vain. Nyt vähän pistää. Pitäisi auttaa siihen lihasumiin nyt. Kiitoksia, joo. He jatkaa tästä hoitoa, niin hyvä. Hei hei, hyvää päivän jatkoa. Käytiin vähän auttaan toista yksikköä hoidollisesti ja lääkinnällisesti ja he jatkaa nyt tämän potilaan kanssa ja me lähdetään syömään.
No joo, Marko, nyt on hoidettu taas yksi tehtävä, niin olisiko se pizzapäivä tänään? Kyllä se on. Luikko mun ajatukset. Lähetäänpä hakemaan pizzaa sitten. Kyllä se uskalsi Markokin tulla vai? No, olen aloittanut ensihoidossa tai itse asiassa sairaankuljetuksessa Kokkolassa vuonna 1996. Paljon on työ muuttunut tässä vuosien varrella. Toki ihmiset on ihan samanlaisia kuin ennenkin samanlaisilla vaivoilla, mutta nyt heitä voidaan tutkia enemmän, hoitaa enemmän kotona. Kuljettamiselle ei enää ole niin suurta tarvetta, mitä se oli silloin, kun aloitin ensihoidossa. Kiitos paljon. Kiitoksia. Kiitos. Moi moi. Varmaan se on se ihmisten auttaminen ja jotakinhan se pitää tehdä työkseen, että saa laskut maksettua. Onhan vaikea laittaa enää mahaa sisään, kun on syönyt pizza. Tääkö se Marko käydä kahtoon sitten tuolla keskuskentällä, kun on se futispeli? Minkälainen ensiaputiimi siellä on ja miten, mistä potilas haetaan tarvittaessa? Voisihan sen käydä pyörähtää Vilikaseen samalla. Siellä on kuitenkin ilmaispeli, niin todennäköisesti aika paljon porukkaa. Mä oon vuodesta 2015 ollut ensihoidossa töissä ja työn monipuolisuus on niin kuin kaiken A ja O mulle. Kaiken ikäisiä potilaita vauvasta vaariin ja syntymästä kuolemaan. Lisäksi tässä työssä on mukavaa muuttuvat tilanteet ja nopeasti tehtävät päätökset on se mun juttu, minkä takia mä tykkään ensihoidossa olla töissä. Joka päivä on aina mukava tulla töihin. Ikinä ei ole vielä harvittanut tullut. Heti niin kuin olisin minä syöttänyt. Joo, sä oot ottanut haltuun. Joo. On niin pihimiehen maineessa, että pitäisikö nyt mennä ostaa oikein ja kannattaa yhdellä kahvikupilla. Iiro pitää kyllä kuvata tuon. Eikä minä vaan etuille. Haukkuvat mua pihiksi, niin mä ajattelin, että tullaan ja kannatetaan paikallista. Kiitoksia. Hyvin näyttää olevan jengiä paikalla ja mikäs tässä. Meille löytyi sisääntuloväylä ja paikallinen SPR:kin löytyy, että eiköhän tämä jos jotain sattuu, niin onnistu. Hälytysilmoitus Keski-Pohjanmaa 121, tehtävä 746 Bertta, Kokkola, Santahan tekonurmi, opastusportilta, puhelu kesken. No joo, sitten saatiin tehtävää jalkapallokentälle. Toki eri kentälle, missä äsken oltiin. Jonkinnäköinen isku on kyseessä. Nenästä on tullut verta. Saa nähdä, onko se joku junnumatsi tämä nyt sitten, kun miesten peli oli tuolla keskuskentän puolella. Monesti nämä iskukoodit on semmosia yhteen törmäyksiä pelin aikana. Viiltävä analyysi tästä tehtävästä. Loppu selviää, kun saavutetaan kohde. Näinpä, ei auta arvotella. Ei näy nyt kyllä kauhean junnulta näytä. Onko tää sitä kasindivaaria sitten? Other side. Yes, I sold. Yes. No, ajetaan sitten. Mä en tiedä, minkä takia se näytti tuonne taivaalle. Ajetaan nyt vähän täällä kentän reunoilla sitten. Ja... Hello. So, can you tell me? What happened? Okay, so, hand hit your head, your nose. How are you feeling now? Do you have headache? And what made you feel dizzy? Is it bleeding or hit? Okay. Täällä ruhje, mutta vaikuttaa, että rusto on ehjä. Can you open your mouth? Wide, wide open. It looks like your teeth are all right. Ei verenvuotoa suusta. You may have concussion. You can feel dizzy because of it. The nose was, we don't think that it's broken, but it's heavily swollen and there is bruise on it. Ilmeisesti jonkun sortin jalkapalloturnaus ja siellä oli toisen pelaajan käsi osunut meidän potilasta nenään ja nenässä ruhje ja tämmöistä lievän aivotärähdyksen oireilua, huimausta, lievää pahoinvointia. Viedään ihan vaan tarkistuksille tuohon meidän yhteispäivystykseen. So, be well. Mitä mieltä Marko oli opastuksesta kohteessa? Tässä tapauksessa opastus oli erinomainen, että meitä oltiin parkkipaikalla vastassa ja yksi mies juoksi eessä ja sitten siellä tehtiin jopa tilaa meidän ajoneuvolle, että päästiin ajamaan potilaan viereen, että ei oikeastaan tuon paremmin ei voi hoitaa opastusta minun mielestä. Mä oon ihan täysin samaa mieltä. Tiesitkö Aleksi, että tuossa on muuten mun vanha työasu? Eikö paita nostaa kattoa vasta uran lopuksi? No, mä jäähyttelen jo. Antaa nuorempia vinkkuja. Kiva, kun olitte meidän matkassa tämän vuoron. Ja tervetuloa uudestaan. Pistäkää kanava tilaukseen.